Tervetuloa takaisin Ouluun. Parta on nämä säilynyt samanlaisena kuin se oli viime keväänä. Kyllä, kiitoksia. Vähän on kasvattanutkin, jos on, että annetaan kasvaa pitemmäksi vaan. Tekevääseen asti pitkälle. Kyllä, katsotaan ainakin. Fiilikset on hyvät sen eteen, mä oon ajatellut ajan. Miten, näyttikö halli ja pelikaverit tutuilta, kun astelit tänne tänne? Kyllä, tossa oli osa ja vaihtunutkin aika paljon äijää, mutta tuttuja jätkiä suurin osa, niin ei helppo tulla. Kerro vähän, että mikä veti takas Ouluun? Viime kaudesta ilmeisesti jäi sopivasti nälkää. Joo, jäi nälkää ja sitten oli hyvä fiilis kuitenkin organisaatiosta ja äijistä ja paikkana hyvä jääkiekkoilijalle olla täällä ja pystyy keskittyä hyvin tuohon pelaamiseen ja hyvin hoidettu no kaikki, niin oli vaan kun otettiin yhteyttä ja päästiin loppupeleissä yhteisymmärrykseen sopimusta, niin kyllä se oli hyvä fiilis. Sitten klassinen, miten on kesä sujunut kysymys, että miten on? No, klassinen vastasi nopeasti meni, että ei hyvin, että tuli reenattua hyvin ja sitten tietenkin lomailtua aika paljon. Nyt oli vähän, mökillä oli aika paljon, että mitä isompaa reissua en tehnyt, että muutamat festarit ja häät oli, ei omat kylläkään, mutta ihan basic kesä. Kauteen on ehditty valmistautua sinne. Kyllä. Miten sitten, täällä on päävalmentaja vaihtunut Lauri Marjamäestä Kai Suikkaseen, niin onko Kaitsu entuudestaan sulle tuttu ja miten uskotko oman pelityylis sopimaan Kaitsun näköiseen kiekkoon? Joo, no Kaitsun on siis, en ole ikinä, ei ole valmentanut mua ja olen paljon siis kyllä seurannut Kaitsua ja mulla on semmoinen kuva, että hyvin tuun kyllä saamaan omalla tuon, että sekin arvostaa sitä ja mä uskon, että hyvä tästä tulee. Minkälaisia henkilökohtaisia tavoitteita olet asettanut ensi kaudelle? No tietenkin pieniä parannuksia viime kauteen, että haluan tietenkin mennä koko ajan eteenpäin ja mitä pieniä osa-alueita, mitä mä, mutta ei mulla semmosia, en ole vielä niin lyönyt lukkoa itteni kanssa ihan kaikkia mitään pisteen noita, mutta tämmösiä, mutta on tietenkin omassa päässä pienet ja tietenkin joukkueen menestys nyt, että sitä haluaa tietenkin voittaa sen mestaruuden, niin se on niinku pääasia. Viime vuonna tosiaan liityit joukkueeseen. Oliko helmikuun kieppeillä vai milloin niin oli? Joo, helmikuun puolella. Nyt taas sitten olet ihan kauden alusta asti mukana, niin minkälainen ero tämä on jääkiekkoille, kun saa olla valmistautumassa muun joukkojen mukana alusta asti? On se paljon helpompaa, että pääsee. Totta kai siinä alussa meni vähän muutamat pelit katsellessa tolleen, niin nyt pääsee heti jengiin paremmin ja sitten totta kai joukkuekin tiivistyy koko ajan enemmän ja enemmän, mitä enemmän ne tekee yhdessä asioita ja juttuja pelaa yhdessä, niin totta kai se tiivistää paremmin, että on tää on helpompi ja mukavampi tulla. Tälleen yksin jääharjoitusten otannalla, miltä näyttää tulevan kauden Kärpät sun silmiin? No, hyvä vaikutelma jäi. Tuolla mentiin hyvin ja liikuttiin hyvin ja tulee olemaan myös aika fyysinen suoraviivainen joukkue myös, mutta taitoa ja kokemusta löytyy aika paljon tuosta nipusta. Huomenna ensimmäinen harjoituspeli Kokkolassa Pori Ässiä vastaan. Joko Sailio hyppää jäälle silloin? En tietääkseni vielä hyppää, että ollaan vähän jäällä tuossa vielä eka ja katsotaan sitten, mitä sieltä tulee sitten seuraavaan peliin. Kerro vielä loppuun faneille, joille et ole niin tuttu, että minkälaisen pelaajan Kärpät susta saa, mitä tuolla jäällä nähdään? Tulee samaa semmos sytyttäjän fyysisen työntekijä, joka antaa joka päivä kaikkensa tänne jälleen.